Arvoisa puhemies! Tasavallan presidentti todella nosti eilen tärkeän asian esille, ja se koski meidän talouskasvua. Talous ei ole Suomessa kasvanut 16 vuoteen, ja kuten pääministeri Orpo täällä on kaikilta meiltä perännyt niitä toimia, niin niitä todella odotetaan myös sitten oppositiolta esitettäväksi. Talouskasvu ja korkea työllisyysaste ovat hyvinvointiyhteiskunnan palveluiden turvaamisen kulmakiviä. Talouskasvun aikaansaaminen ja työllisyysasteen nostaminen edellyttävät, että Suomen työmarkkinoita uudistetaan ja sääntelyä joustavoitetaan. Jäykät työmarkkinat eivät edesauta työllisyyden kasvua. Hallituksen työmarkkinauudistukset ovat tässä talouden tilanteessa aivan välttämättömiä. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF onkin arvioinut, että hallituksen työmarkkinapolitiikalla on investointeja ja tätä kautta Suomen taloutta kasvava ja lisäävä vaikutus. Arvoisa valtiovarainministeri Purra, miten hallituksen työmarkkinauudistukset on arvioitu vaikuttavan Suomen julkisen talouden tasapainottamiseen ja talouskasvun aikaansaamiseen? Kiitoksia. Ministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, aivan kuten tässä edellä käsiteltiin, niin siitä huolimatta, että valtiovarainministeriö ei näille työmarkkinareformeille pysty laskemaan työllisyysvaikutusta, niin näyttää jo arkijärjen mukaiselta, että niillä kuitenkin sellaisia on, ja myös taloudellisia vaikutuksia. Jos me vertaamme meidän tilannetta esimerkiksi länsinaapurimme Ruotsiin, jossa tällaiset uudistukset on tehty siis vuosikymmeniä sitten, Ruotsin paitsi julkinen talous on aivan tähtitieteellisen eri tasolla kuin meillä, siellä yrityskenttä, työllisyys, työmarkkinat yleensäkin toimivat huomattavasti paremmin. Vierailin siellä juuri maanantaina, ja minulta ihmeteltiin, että mitä ne poliittiset lakot oikein ovat. Niin jouduin vastaamaan, että ne ovat niitä, millä vastustetaan hallitusta. Ja tämähän Ruotsissa on aivan tavatonta. Yksi tärkeimmistä kasvutoimista tässä akuutissa tilanteessa on se, että meillä ei olisi lakkoja. Investorit tälläkin hetkellä miettivät vaikkapa Luulajan ja Raahen välillä, kumpaan maahan kannattaa investoida. Ja kyllä siinä valitettavasti tämä työmarkkinatilanne niin heikentää Suomen asemaa. Arvoisa puhemies, palaan tuohon tasavallan presidentin eiliseen arvokkaaseen puheeseen, jossa hän totesi, että Suomessa talous sakkaa pahasti ja pysyvästi. Ei se siitä muutu, että etsitään syypäitä ja pysytään juoksuhaudoissa. Siitä voisi muuttua, että nostetaan paljas totuus pöydälle ja heitetään ennakkoasenteet ja vakiofraasit nurkkaan. Ja hän jatkoi edelleen. Olisikohan eduskunta valmis vetämään tällaista puolue- ja vaalikaudet ylittävää yhteistyötä? Arvoisa valtiovarainministeri Purra, te olette tyrmänneet tällaisen yhteistyön toteamalla, että emme tarvitse lisää seminaareja, joissa päivittelemme tilannetta. Emme tarvikkaan, mutta ihan tässä yhteistyössä tästä ole kysymys, vaan kysymys on siitä, että me yhdessä sopisimme yli vaalikausien veroasteen tasosta ja menojen tasosta ja pakottaisimme yhdessä itsemme ja Suomen terveen talouden uralle. Juuri näin. Kuinka syvälle Suomen talous pitää vajota, jotta te olette valmiita yhteistyöhön? Arvoisa herra puhemies, olin erittäin tyytyväinen eilen täällä aitiossa istuessani ja kuunnellessani tasavallan presidentin puheenvuoroa. Se, että hän nosti esille julkisen talouden tilanteen, josta olemme tismalleen samaa mieltä. Myös hänen arvionsa siitä, että tämä osittain johtuu näiden tyhjien fraasien toistelemisesta, johon tämäkin sali on vuorollaan syyllistynyt. Sen sijaan se, mitä oikeasti vaaditaan, on selkärankaa, poliittista selkärankaa, tehdä myös sellaisia päätöksiä, joita oppositio voimakkaasti vastustaa, jotka saattavat kohdistua ikävästi eri ihmisryhmiin, koska me haluamme katsoa eteenpäin. Ja se on juuri se, mihin tämä hallitus on sitoutunut. Kuten vaihtoehtobudjettien käsittelyssä kävi ilmi, hallitus on lukenut teidän vaihtoehtonne. Te voitte esittää meille enemmänkin säästötoimenpiteitä, sopeutustoimenpiteitä ja niin edelleen, mutta täällä kannetaan se vastuu. Me emme todellakaan tarvitse enempää niitä seminaareja. Me tarvitsemme päätöksentekokykyä ja voin taata, että se löytyy täältä.